Tuleeko joku maa mieleen, kun näet tätä kirkon sininen väri? Venäjä. Joo. Niillä oli rykmentti täällä. Ja ne lähtevät pois täältä 1900-luvun alussa. Mutta niillä oli suuri vaikutusvalta. Ja siitä lähtien tämä sininen väri on ollut kirkossa. Ja sitten kun ne lähtivät pois, niin tsekkariläiset ottivat tietysti kaikki talot ja niin poispäin. Ja esimerkiksi meidän seurakuntatalo, se on siitä rykmentistä joku upseerisasunto. Se näkyy ikkunoista, että se on tällaista venäläistyyliä, tällaisia pieniä ikkunoita. Joo, ja ehkä viimeksi tuo ryijy, joka on siellä takana. Minkälainen, millä tavalla käytetään tuo? Hyvä, se on vihkiryijy. Se on aina alttarin päällä, kun on vihkiäiset. Ja kesällä on paalia, mitä on erittäin myrkyllistä, niin ne käyttivät lievitykseen. Mutta jos tuli milligrammaa liikaa, niin se oli ikuinen lievitys. Oikealle menee tie merivartiostolle. Se on Tsökkärissä aika iso työpaikka. Kymmenkunta miestä on töissä siellä. Yleensä tsökkäriläiset ovat jollain tavalla merillä. Siis nämä saaristolossit ja sitten myös Viking Line, Silja Line, Birka ja kaikki muut viikko tai kaksi. Silloin se on mahdollista asua täällä, koska se on kuitenkin 3 tuntia matkaa Maarianhaminaan. Pariinia. Mitä käytetään vielä tänään? Jos saa verentulppa, niin aina käytetään hepariinia. Ja se oli lähellä, että hän olisi saanut Nobelin palkintoa siitä. Ja syy siihen, että hän ei saanut sitä Nobelin palkintoa, oli, ne sanoivat, että hän oli punakaarti nuoruudessa. Ja silloin 50-luvulla se vaikutti. Saaristossa saada puhdasta makevettä. Ja meillä on, onneksi meillä on pieni sisäjärvi Tsökkärissä.
ja se on option, ja se on puoli kilometriä tuonne päin. Erittäin hyvää vettä. No sanotaan tiistaina, kun pitäisi mennä Kelassa. Ja option on myös hyvä Rapujärvi. Niin, mä tulin yhden alkaa tiistaina.